Näköjään tällä kertaa en saanut, valitettavasti. Tää on trappi. Käyttää kohta kylkeen. Kaveri. Noin. Niin. Noin. Nää sun aika nopeasti staminan nää kaverit, niin sen takia nää on ikäviä. Kiertääs tää täältä nopee. Täällä ei taida olla mitään. Niin, siis nää syö sun staminan nopeasti, nää iskee aika nopeasti, niin. Noin. Pöydät palasiks vaan. Mystery key. Mystery mikitin löytyi sieltä. Minne me tämä mystery mikitin nyt tungetaan? Oho. Just toi tekee niistä vaikeeta. Tai pikkusen vaikeeta. Ne lyö aika nopea. Large Soul of Lost Undead. Niistähän me tykätään. Tykätään. Kadonneista sieluista. Eksyneiden, epäkuolleiden kadonneista sieluista. Mut kuka oikeesti hukkaa sielunsa? Kuka voi olla niin säkki jätkä? Mennään sitä ennen, vaikka tätä kaveri. Naitti. Pelotti mut aika paljon ensimmäisen kerran, kun tappilta vastaan. Sä oot pelottavan näköinen iso kaveri. Mutta näköjään tää on taas näitä puokkaa. Mitä takasi. Tai niin, puokkaa kontratakki. Paitte. Älä osu temmasia minkälaa vaan lyö. Tosiaan, jos se pääsee lyömään, se satuttaa kyllä. Että ei siitä mitään. Noin. Itellä vähän se ruumista ympärissä ja saatiin Night Shieldi. Joka muuta ottaa käyttöön, koska se on parempi kuin meidän vanha ja se on hienon näköinen. Se on parempi ja hieno. Tupla profit. Hätii. You very of left. Kiitos, arvon. Ai. Peditoveri. No ai kävi kaverit ja oikeesti. Mä en mitään vihollista ino tässä pelissä niin paljon kuin näitä käjäskavereit. No okei, ehkä jättihytty sinne, kun ne on vaan niin rumia. Sinne ei ole mitään muuta syytä. Ne on vaan niin rumia. Jättihyttyset. Elikkä täällä on sitten meitä... Hetken, onko se tuolla paljon? Tuolla on toi kaveri. Mutta täällä on tämä kaveri. Jaa, olko mä vanit killaan noikin. Toi Drake's Ward on suhkot OP tässä peli alussa, mutta kuitenkin niin aika moni pelaaja on ainakin tän alun hoitanut, niin mä en vittinyt siitä turhan viivytellä tässä tää alkua. Noin. Eikös me saada täältä näin tuo portti auki? Ei, mutta me saadaan lootittua. Noin. Basement key saatiin siitä, joka on... Niinku... Joo, saatan auki. Hieno. Hieno. Sitten halbertti siitä. Hilpari saatiin. Mä luulen, että kun me... fightaan tuota Dartta, tuota Knightia tuolta, niin... päästä. Niin, iso kilpikaveria, niin mä luulen, että mä koitan ennen sitä käydä tätä kautta tällainen, kato, bonfire. Niin ei tarvitse sitten ihan alusta aloittaa, jos vahingossa sattuu käydä sillä, että kuolo tulee ja korjaa. Kuolo on ikävä kaveri, niin mistä teit nyt tulee noin paljon? No ei mitään taktinen, juostaan karkuun häntä koipien välissä taktiikka. Koska mulla ei ole estuksia, mä en halua kuolla. Save zone ahead. Jep. Täältä kuuluu vasaroinnin ääntä.
Noin, siitä bonfire ylös ja sitten... En mä tätäkään taida nyt kuitenkaan killeä tätä bonfirea. Ei mun kannata, koska... Tai no... En tiedä. Mikä killeminen tosiaan aiheuttaa sen, että saan enemmän noita estusväskejä. Magic! No, it's not a magic. Save zone ahead. No ei ainakaan täällä suunnassa edessäpäin ole save zonea. Tosiaan tää archeri on sen verran ikävä kaveri, että... Sille mannetaan turupaan. Mitä sinun vuorosi? Olen sinäkin hiljaa siinä. Noin. Ja tuolla ei ole mitään, eikä nyt me voitais ottaa se Black Knight täältä seuraavaksi käsittelyyn. Eli tää kaveri tästä näin. Tommonen. Se on iso. Sitten se on juomitus on nuija. Sitten se on vihane. Kaikkea muutakin. Kukaan ei tykkää sit sille ystäviä. Mut mä voisin koittaa olla se ystävä. Nyt kun se ei näköjään halua sitä. Joten me pistää sitä miekalla. Ja tästä opimme. Ole ystävä tai sua pistää miekalla. Deal. Rubertti. Ja tosiaan, koska mulla on Drake's Warri, niin tää on lasten leikkiä tää fightti. Vaikka sillä onkin juurmetun iso kilpi. Ja iso nuija. Noin. Steel armor ja titanite shard. Kyllä meillä on aina teräksestä armorikkelpaa. Joka on muuten aika kivasti parempi kuin meidän vanha. Tämä on muuten hieno. Arr. Ehkä ei kuitenkaan niin hieno. Mutta on silti kaunis. Firekeeper Soul. Eikö niin on noita, joo, siellä käytetty siellä. Ja tuolla on toi Sorcery-kaveri, joka sä käytti musta kakat ulos viime kerran, kun mä olin täällä. Ai. Unohdin just, että mulla on nyt raskaampi armori, mä liikun välttämättä yhtä nopeasti kuin emme. Plus ikä alkaa painaa jo. Hänen oma selkä, kiltti. Hieno. Osaisin tää edes tapata melkein reilusti. Noin, saatiin siitä eka alas. Koka alas. Ja kolmas alas. Titan nyt shard. Nice. Nice. Täällä ei taida olla mitään. Me vaan tapettiin ne muuten vaan. Jees, ja ennen kuin mennään tuota Mage-kaveria sen kanssa pelleilemään, niin käydään täällä alhaalla. Koska, mä en, no kohta näette minne tää vie. Mä en viime kerran saanut tätä armorita, hieno. Mä käytin sitä kiviarmoria enimmäkseen, jos joku on pelannut tätä peliä, niin tietää sen kiviarmorin. Voisko ottaa parkkoida tonne hakemaan vaan noin ihan läpällä noin jutut tuolta. Ja se ei onnistunut. Ja nyt kun meillä on tää Drake's War, niin me pärjättäis näillekin, mutta mä en nyt piti alkaa haastaa niitä kanssa riita, mä en jaksa. Me ei kuitenkaan tonne vielä mennä. Ja me ollaan rekordattu, no ei vielä mitään hirveä kauheasti tätä jaksoa, niin mä luulen, että me voitaisiin noin karkoille hoitaa tosta pois ja soittaa ensimmäistä kelloa. Mutta kintlataan tässä, koska täältä me saadaan 10 estusväskiä aina. Firekeeper Soulin, niin me käydään tää tälle kaverille. Täällä näin. Noin. Eli nyt meillä on vähän voimakkaampi estusfläske. Eli sitten mennään jatkaan tämän paikan tutkimista täältä. Tai enemmän oikeastaan walkthrough. Walkthrough, kun
Let's Play tällä hetkellä. Mutta ainakin jos joku on jumissa tässä pelissä, niin näkee sitten, miten tästä siinä pääsee eteenpäin. Mä tiedän tästä oikeastaan. No okei, näette itse meidän nuo statsit mulla vielä vähän hakusessa. Että miten mä saan oikeasti semmoista normiaseesta, kun mun mielestä niinkin on parempi keino saada niistä parempi kuin tää Drake's Wardi. Mut kun mä en oo löytänyt mitään keinoa, mitä sinne blacksmithin ja craftingin avulla saadaan paremmiksi. Täytyy selvitellä se asia. The Knight Ahead, niin otan tää Knightikin ennen niitä. Sitten Sorceria. Nää Knightit on ikäviä, kun nää pomppii. Nää leikkii sammakoita. Tears Ahead. Try during it out. Joo. Tehäs näin. Koska sieltä tulee jumitusti näitä pikkukavereita. Jokka. Au. Niin. En kerran vaan sanomaan, että Jokka toi sorceri buffaa ikävästi. Kuten ehkä huomaatte. Mutta se ei ole vasta nyt kuin viides kuolema. Verrattuna siihen, että tähän mennessä ekalla kerralla mä oon niin kuollut semmosen niinku no kuolemaa montakin verran. Takasin ylös hakemaan mun sielut takaisin ja mä luulen, että me käytetään toista strategiaa tohon noin. Elikkä me ei jäädä tuolle taaemmas, vaan me juostaan suoraan ja huitastaan sitä miekalla naamaa sitten makea. Makea huitastaan miekalla naamaa. Eikö siis magia eli taikakaveri. Maagi. Sorceria oikeastaan enemmänkin. Makeeta on musta kyllä tulipalloja. Toi huitoo kepin kanssa ja pitää outoja ääniä. Eli nyt tästä sitten semmonen hirveä Lord of Rings Elendil karjasuja. Ja meidän pläni ei toiminut tällä kertaa, eli pienimuotoinen taktinen perääntyminen. Se on taktista, jos et kilju perääntyessäs. Noin, niin kuin te satutatte mua. Why you hurt me so much? Noin. Noin. Olette vaan sieltä siistissä jonossa, niin ei mitään hätää. Au. Noin. Nyt sitten. Yes. Aha, mä saan niinku tästäkin aseen vai? 70 okei. Ei mun tätä pitää tehdä. Ei mun totakaan pitää tehdä. Miks mä nyt hörpin noita estuksia niinku niitä olis loputtomia? Nyt mulla on niitä enää 5. Noin. Se siitä alas. Ja sitten tänne. Täällä meillä on kaveri tynnyrissä. Mä en tiedä miksi on tynnyrissä. Mutta me vapautetaan se. Koska tynnyrissä olevalla kaverilla on ihmisyyttä. Ja ihmisyydestähän me tykätään. Mennään ovesta läpi. Me päästään tällaiseen paikkaan, missä on portaita. Tämmönen kultainen kaveri, joka me avattiin sillä salaperäisellä. Ei me kaveria avattu, kun avattiin tuo ovi, jonka takana hän oli. Hänet oli lukittu. Niin sillä mysteerisellä avaimella, minkä me löydettiin tässä vähän aikaa sitten.
Ja sitten. Kato, rapieri. On myöskin ihan kiva ase. Tuota noin, oliks täällä jotakin? Eiks täällä... Joo. Muistin oikein, että täällä roikkuu ruumis. Täällä ei taida olla mitään. Ei. Ei yhtikäs mitään. Ja sitten vaan tästä ylös. Ja koittamaan meidän... Ehkä vois sanoa... Että ilman Rakesboardia pelin yksi vaikein bossifight. Varsinkin kokemat... Varsinkin pelaajalle, joka ei ollut vielä pelannut tätä, niin tää oli aika vaikea fight. Elikkä... Belgargoylet. Yrittäisit edes näyttää patsaalta. Mutta ei. Ollaan nyt näin lihaisia täällä. Tosiaankin kaksi Belgargoylea. Hännässä kirves, kädessä kirves ja kilpi. Ja sitten vielä tommonen jännä kypärä, missä on sarvet. Plus siivet. Plus kiukkunen olemus. Siitä on Belgargoyle tehty. On myös sitä häntään. Au. Ei temmoittaa fokussi pois. Koska jos Belgargoylella saa lyötyä häntään pari kertaa, se tarjoaa sulle kahvit. Tai sitten sä saat sen kirjan. Tuo häntä tänne. Tuo häntä tänne. Tää tekee nyt kipeätä. Älä lyö. Kiitti. Reilu kaveri. Perun puheeni ei ollut reilu kaveri. Elikkä ensimmäinen fight meni siinä. Me spamnattiin tänne. Mutta tällä kertaa meidän on paljon helpompi mennä takaisin, koska ensinnäkin se mage ei enää spawnaa. Mitä muuta vaikea se ei sitten ollutkaan. Plus meidän ei tarvitse käydä siellä toiseen puolelle, eli tästä päästään aika nopea takaisin. Juostaan vaan tämän hisselle ja hissillä ylös. Eli meidän pitää tappaa yksi knightio hirveä kasa noita. Noita holloveja, hollovereja. Eiks ne ollu niitä pikkuvihollisia, niin eiks niitä kutsuttu hollovereks? Muistaakseni. Ove auki. Ja tapahtuu hirveet. Undead Parish. Mikä sinut siitä vaan. Nonni. Melkein sattu. Tee oikeesti. Mä en tiedä, miksi mä join toi estuksen nyt jo. Elikkä... Otetaan sillä, että me otetaan noin kaksi tosta. Ja totta kai jokainen pääsee lyömään siitä mun puolustuksen läpi. Otetaan uusi yritys. Blokataan noin kaksi huitastaan. Blokataan. Huitastaan. Ja noin. Noin. Siinä taisi olla kaikki. Hienoa. Elikkä sitten mennään koittaa niitä karkoilee tänne uudesta. Kun mä halusin oikeasti sen kirveä sen hännästä. Ei sen takia, että se olisi hyvä, vaan sen takia, kun mä tykkään keräällä aseita tässä pelissä. Kaikki itse meitä. Tavoitteena on, että tästä tulisi mun pääseivini. Retrievat siitä ja... Että noin tuus alas sieltä.
Kaveri vaan tuli ja veti turpa. Noin, ensimmäinen karkko oli alhaalla. Hyvä. Jos olisi lyönyt kolmannen kerran, mulla olisi ollut ongelmia. Ai. Näköjään sillä ekalla on vähän häntä. Okei, sitten. No, me voidaan sitten hankkia myöhemmin sitten tuolla Arnolondossa, kun siellä on toiset tämmöset, niin se kirves. Twin Humanities, että ei saatu mitään kivaa. I did it. Onneksi olkoon, hei. Weakness, bravery. Niinhän on kaiken pahan heikkous on rohkeus. Preiste saan. Kyllä. Niin tehdään. Elikkä mennään soittaa sitä ensimmäistä kelloa. Lopetellaan tää pelikerta. Tää. I did it. Yes, you did it. Eli. Soitetaan kelloa. Ensimmäinen Bell of Awakening. Tosiaankin, me palataan seuraa kerran sitten Darksiders. Dark Souls 1 pariin. Ei Darksiders 2, vaan Dark Souls 1. Elikkä sommora. Tosiaankin mä juoksen tästä vielä takaisin sinne perus siihen, mistä mä sain 10 noita estuspäskejä. Mutta sen jälkeen mä lopetan. Ja ennen kuin me lopetetaan vielä. Niin. Mä tunnin semmoiseen tulokseen, että me ei lopetetakaan vielä, kun me käydään nopeuttamassa noin levelit tosta. Koska mä en nyt viitti kuitenkaan, että tohon noita ollaan roikkumaan 17 000 leveliä. Ei leveliä, kun sielua. Eli me saadaan sit kivasti. Kuka hiisi sä oot? Greetings. Sub. I am Oswald of No Pierced. Come out of... Jee. Mitä sä myyt? Birching Stone. Jaa. Jaa. Tota noin. Poison ja Bleeding Resistance. Ringit. No, en mä nyt kuitenkaan tällä kertaa osta. Mikä tosiaan ei lopetellakaan ihan vielä, vaan juostaan täältä ensin takaisin. Hetki, mitäs toi Homeward-poon toimi? Mä en tosiaan käy tätä inventory-systeemiä tässä. Homeward-poon. Ai, okei. Okay. Ei siinä ollutkaan mitään semmoista, että sä jätä kaikki sielut jälkeäs. Käytään siis sitä. Paljon nopeampaa kuin kävely. Noin. Oli helppo. Ja sit level upia vähän. Eikä strengthia. Endurance. Tääs kummastakin yksi pois laitetaan kaksi vitalitia. Tai vielä tosta yksi pois laitetaan vitalitia. Noin. Paljon parempi. Mutta sitten. Mun tuli vielä mieleen yksi juttu, mikä kuitenkin unohdan tehdä, jos mä en tee sitä nytten. Elikkä. Tai no ei mitään, niin se onkaan me täällä. Nyt muistan sitten tehdä se yksi juttu tässä. Joo, me palataan seuraavalla kerralla Dark Soulsin ihmeisen maailman. Se on moro.